Ylä-Lapin Ossi, 6 vuotta ja Mikael Agricola seuraa Seppeleen laskusta. On ilo olla viettämässä Mikael Agricolan päivää näissä merkeissä, vaikkakin sateisissa sellaisissa. Meillä on monia syitä olla Agricolalle kiitollisia. Hän on Suomen kirjakielen isä. Hänen ansiostaan me voimme lukea Raamattua omalla kielellämme, eli suomeksi. Ja pelkästään lukutaidostamme tai sen yleisyydestä saamme ainakin osittain kiittää häntä. Yhteinen kieli on korvaamaton asia. Se rakentaa siltoja sinne, missä niitä ei vielä ole. Ja poistaa turhia pelkoja sieltä, missä niitä fiiliksii. Se luo ymmärrystä, myötätuntoa ja yhteyttä. Mikael Agricolan päivä on meille siis kiitoksen päivä. Kiitos ja kiittäminen oli yleinen teema myös Agricolan kirjoittamissa ja kääntämissä rukouksissa. Vaikka kieli asuu muuttunut, ne sopivat silti erinomaisesti tähän päivään. Agricola kirjoittaa. Minä kiitän sinua, taivaallinen Isä. Jeesuksen Kristuksen, sinun rakkaan poikasi kautta. Minä annan itseni, ruumiini ja sieluni ja kaiken työn, mitä minulla on, sinun haltuusi ja käsiisi. Aamen. Mikael Agricolan päivään sopii erinomaisesti yksi virsikirjan Agricola-virsistä, eli virsi 420. Olemme siitä säkeistön 1-3 sekä säkeistön 9. Ja saamme säästyksen tuolta tarkkaan kuin kappelin.